Kirjeet, joita hän ei koskaan lähettänyt. Voiko nainen rakentaa koko elämänsä rakkaudesta kerrotun valheen varaan ja silti ansaita tulla rakastetuksi takaisin? Arkiston hoitaja saapui Wieniin syksyllä 1961, 2 viikkoa sen jälkeen kun muuri oli pystytetty Berliiniin ja 3 päivää ennen kuin hän löysi ensimmäisen kirjeen. Hän oli tullut Itävallan valtionarkistoon 6 kuukauden stipendillä, tehtävänään luetteloida kokoelma lunastamatonta henkilökohtaista kirjeenvaihtoa, joka oli takavarikoitu juutalaisilta perheeltä sodan aikana kirjeitä, jotka eivät olleet päätyneet minnekään ja joita kukaan ei ollut nähnyt lähes 2 vuosikymmeneen. Hän oli täsmällinen, hiljainen ja harkitseva kaikessa mitä teki, ja hän piti paperin seurasta enemmän kuin ihmistä. Se ei ollut ujoutta. Se oli panssari. Hän oli kasvanut pienessä kaupungissa Böömissä kellosepän tyttärenä, ja hän oli oppinut varhain, että tunteet, kuten kellot, toimivat paremmin, kun kukaan ei koske mekanismia. Historioitsija saapui samaan arkistoon tiistai-aamuna, tuoksuen tupakalta ja kantaen salkkua, jota pidettiin kiinni nahkahihnalla, koska lukko oli rikkoutunut eikä hän ollut vaivautunut korjaamaan sitä. Hän oli syntyperältään itävaltalainen, Grazin yliopiston professori, erikoistunut siirtymään joutuneisiin henkilöihin ja sodan aikaiseen muuttoliikkeeseen, ja hän oli syvästi, hankalalla tavalla, viehättävä sillä tavoin kuin miehet ovat viehättäviä silloin kun he eivät tiedä olevansa sitä. Hän laski rikkinäisen salkkunsa pöydälle häntä vastapäätä ja sanoi ilman johdantoa, että hän istui hänen tavallisella paikallaan. Hän siirtyy, ei siksi, että mies oli pyytänyt, vaan koska hän oli liian yllättynyt väittelemään. He työskentelivät samassa huoneessa viikon ajan ennen kuin vaihtoivat muuta kuin kohteliaita, ammatillisia lauseita. Arkisto vaati hiljaisuutta, ja he olivat molemmat omalla tavallaan kiitollisia siitä. Mutta paperi synnyttää keskustelua. Hän löysi kokoelmasta kirjeen naiselta Prahasta miehelle Budapestiin, päivätty vuodelle 1939, jossa kuvattiin talvimarkkinoita ja paria käsineitä, jotka oli ostettu jollekin, joka ei koskaan saisi niitä. Hän jätti sen miehen puolelle pöytää lapun kanssa, kirjoitettuna hänen täsmällisellä käsialallaan. Tämä kuuluu sinun osastoosi. Ja mies palautti sen lapun kanssa, kirjoitettuna hänen rennolla ja huolimattomalla käsialalla. Minusta se ei kuulu mihinkään osastoon. Minusta se on vain surullinen. Sen jälkeen he puhuivat. Vaikeus ei ollut siinä, että he puhuivat. Vaikeus oli siinä, mistä he puhuivat, ja kuinka nopeasti se siirtyy kirjeestä heihin itseensä, historiasta nykyhetkeen, ammatillisesta henkilökohtaiseen, sillä tavalla kuin läheisyys kehittyy, kun 2 ihmistä on samanaikaisesti yksinäisiä ja loistavia ja jumissa samassa kylmässä huoneessa 8 tuntia päivässä. Marraskuussa hän söi lounasta miehen kanssa. Marraskuun lopulla hän nauroi asioille, joita mies sanoi, ennen kuin tämä oli edes saanut sanottua niitä loppuun. Joulukuussa hän oli rakastunut mieheen, minkä hän tunnisti samalla rauhallisella, kliinisellä varmuudella, jonka hän toi kaikkeen ja joka pelotti häntä täysin. Hän oli kihloissa miehen kanssa Prahassa, ei epämääräisellä, rapautuvalla tavalla, joka perustuu hiljaiseen sopimukseen. Hän oli virallisesti, tarkasti ja hiljattain kihloissa rakennusinsinöörin kanssa, jonka hän oli tuntenut 4 vuotta, hyvä ja vakaa mies, joka oli kosinut häntä syyskuussa, 2 viikkoa ennen kuin hän lähti Wieniin, ja jolle hän oli sanonut kyllä, koska hän uskoi tuolloin, että hyvyys ja vakaus olivat sitä mitä hän halusi. Hänen sormuksensa oli hänen takkinsa taskussa. Hän oli ottanut sen pois saapuessaan, sanoen itselleen, että se oli sen suojelemiseksi, sanoen itselleen, ettei se merkinnyt mitään. Se oli seuraavien 3 kuukauden keskeinen valhe. Hän ei kertonut historioitsijalle kihlauksen. Hän sanoi itselleen, ettei ollut mitään kerrottavaa. He olivat kollegoita. He olivat ystäviä. Hän ei vielä tehnyt mitään väärää. Nämä olivat ne perustelut, joita hän esitti itselleen. Öisin vuokrahuoneessaan, maatessaan hereillä ja kuunnellen raitiovaunuja Ringstrasse. Mutta hän tiesi, siinä rehellisessä paikassa väitteiden alla, että hiljaisuus on oma valheensa ja että hän oli rakentamassa jotakin historioitsijan kanssa, mikä ei voisi selveytyä, kun totuus myöhemmin tulisi esiin yllätyksen muodossa. Mies rakastui häneen hitaammin. Toisin sanoen hän ei tunnistanut sitä ennen kuin se oli jo täysin vallannut hänet. Hän huomasi ensin, että työskenteli paremmin, kun nainen oli huoneessa. Sitten, että hän työskenteli huonommin, kun tämä ei ollut. Sitten, että hän oli alkanut saapua joka aamu aikaisemmin. Ei siksi, että arkisto avautui aikaisemmin, vaan koska nainen tuli aikaisin,
ja ne 40 minuuttia ennen muiden tutkijoiden saapumista, jolloin paikalla olivat vain he kaksi, kalpea viinilainen talvivalo ja termoskahvi, jonka nainen toi asunnostaan, olivat tulleet päivän osaksi, johon hän mittasi kaiken muun. Hän sanoi eräänä kylmänä tammikuun iltapäivänä, että hänen mielestään heidän pitäisi mennä illalliselle yhdessä, ei kollegoina. Hän sanoi sen katsoen pöytää ja nosti sitten katseensa, ja hänen ilmeensä oli niin varovainen ja toiveikas, että nainen tunsi kantamansa valheen fyysisenä painona, joka painoi rintalastaa vasta. Hän sanoi kyllä. He söivät illallista pienessä ravintolassa Nashmarktin lähellä, jossa pöydissä oli punaiset liinat ja omistaja tunsi miehen nimellä. He puhuivat 3 tuntia. Mies saattoi hänet kotiin lumen läpi ja pysähtyi hänen talonsa ovelle ja sanoi kaikkein muodollisimmalla ja vakavimmalla äänellään, ettei ollut sellainen mies, joka tekisi tätä kevyesti. Nainen ei tiennyt, mitä tehdä tällä tiedolla. Hän halusi itkeä. Hän hymyili sen sijaan. Hän suuteli miestä. Ja sitten hän nousi ylös asuntoonsa, istui sänkynsä reunalle vielä takki yllään ja ymmärsi, ettei voinut jatkaa. Sinä yönä hän kirjoitti 2 kirjettä. Ensimmäinen oli insinöörille Prahaan, ja se oli rehellisin kirje, jonka hän oli koskaan kirjoittanut, ja sen kirjoittaminen oli musertavaa. Hän kertoi olevansa pahoilla. Hän kertoi tehneensä lupauksen, jota ei pystynyt pitämään, ja että oli tiennyt sen pidempään kuin oli myöntänyt itselleen, ja että mies ansaitsi enemmän kuin naisen, jonka täytyy vakuuttaa itsensä rakastamaan häntä. Hän kertoi, että sormus oli hänen takkinsa taskussa, ollut siellä syyskuusta lähtien. Hän ei kertonut historioitsijasta. Toista kirjettä hän ei lähettänyt. Toinen kirje oli historioitsijalle, ja hän kirjoitti sen, koska ei voinut sanoa ääneen, mitä siinä oli. Hän kertoi kihlautumisesta. Hän kertoi piilottaneensa sen. Hän kertoi, että tuo piilottaminen oli ollut eräänlaista pelkuruutta, jota hän häpesi, ja että miehen tulisi tietää koko totuus ennen kuin mikään menisi pidemmälle, ja että hän ymmärtäisi, jos tämä tieto muuttaisi sitä, miten mies näki hänet. Hän luki sen 2, sulki sen ja laittoi sen laatikkoon sängyn viereen. Aamulla hän meni arkistoon. Hän aikoi kertoa hänelle. Hän aikoi vain sanoa sen suoraan, ilman kirjettä, joka oli jo täyttänyt tehtävänsä auttamalla häntä jäsentämään ajatuksia. Mutta kun hän saapui, mies ei ollut tavallisella paikalla. Sen sijaan siellä oli hänen yliopistokollegansa, nainen villatakissa, joka sanoi, että historioitsijaa oli pyydetty palaamaan kiireellisesti Graziin. Asia koski hänen virkaansa yliopistolla. Hän oli lähtenyt sinä aamuna. Hän oli jättänyt viesti. Viestissä luki, olen pahoillani, että lähden ilman varoitus. Toivon, että tiedät, mitä viime kuukaudet ovat merkinneet minulle. Kirjoitan. Hän ei kirjoittanut. Nainen odotti 6 viikkoa. Hän sanoi itselleen, että mies oli tullut kiireiseksi, että akateeminen elämä oli todella vaativaa, että hiljaisuudelle oli 100 tavallista selitystä. Hän luetteloi kirjeenvaihtoa. Hän katseli muiden ihmisten sanoja, kirjoitettuja ja koskaan perille pääsemättömiä, ja ajatteli kirjettä laatikossa. Maaliskuussa, kun hänen apurahastaan oli jäljellä 2 viikkoa, hän pyysi miehen yliopistokollegalta välitysohjausosoite. Kollegan katseessa oli ilme, jota hän ei heti ymmärtä. Mies ei ollut palannut Graziin akateemisen asian vuoksi. Hän oli palannut, koska hänen vaimonsa oli saira. Hänen vaimonsa, josta hän ei ollut maininnut, jonka olemassaolosta arkistonhoitaja ei ollut tiennyt, koska mies oli ottanut sormuksensa pois syyskuussa, 2 viikkoa ennen hänen saapumistaan, eikä ollut laittanut sitä takaisin. Hän istui kahvilassa 4 tuntia saatuaan tietää tämän eikä tilannut mitään. Hän ymmärsi, lähes fyysiseltä tuntuvalla selkeydellä, mitä hän oli ollut miehelle ja mitä mies oli ollut hänelle. 2 ihmistä, jotka olivat astuneet samaan arkistoon kantaen samaa piilotettua painoa ja olivat löytäneet toisissaan eivät ratkaisua vaan peili. Tämä oivallus ei tehnyt häntä vihaiseksi. Se sai hänet suremaan. Arkiston kirjeitä, jotka eivät koskaan saapuneet, ihmisiä, joita he melkein olivat olleet, 3 kuukautta, jotka nyt täytyy järjestää uudelleen, luetteloida uudelleen, sijoittaa toiseen kansioon. Hän palasi Prahaan huhtikuussa. Hän ei kirjoittanut miehelle. Hänellä ei ollut mitään sanottavaa, mitä mies ei jo olisi tiennyt. 4 vuotta kului. Hän sai paikan kansallismuseosta. Hän rakensi elämän, joka oli hiljainen ja tarkka, täynnä muiden ihmisten asiakirjoja, muiden historia. Hän ei ollut onneton. Hän oli varovainen. Keväällä 1965 hän sai kirjeen. Käsiala oli huolimatonta ja epäsiistiä,
ja hän tunnisti sen jo ennen kuin käänsi kuoreen. Miehen vaimo oli kuollut edellisenä syksynä pitkän sairauden jälkeen. Hän oli käyttänyt väliajan. Hän kirjoitti, yrittäen selvittää, oliko hänellä oikeus ottaa yhteyttä häneen. Hän oli tullut siihen tulokseen, ettei hänellä ollut tätä oikeutta, mutta aikoi tehdä sen silti, ja että naisen tulisi tuntea olonsa täysin vapaaksi heittää kirje pois. Hän kertoi, että oli tiennyt, kun lähti Viinistä, että nainen salasi jotakin, koska hän itse salasi samaa, ja että tämä oli ollut noiden kuukausien perustavanlaatuinen epärehellisyys, ja että hän oli pahoilla. Hän kertoi, että oli ajatellut arkistoa joka päivä 4 vuoden ajan. Hän kertoi, että ne 40 minuuttia aamuisin ennen muiden tutkijoiden saapumista olivat olleet hänen aikuiselämänsä onnellisimmat 40 minuuttia, ja että hän ymmärsi, miltä se kuulosti, mutta että se oli silti totta. Hän kertoi, ettei pyytänyt mitään. Hän kertoi, että halusi vain naisen tietävän, ettei ollut kadonnut siksi, ettei nainen olisi merkinnyt hänelle mitään. Hän oli tulossa Prahaan kesäkuussa konferenssia varten. Jos nainen haluaisi mennä kahville, hän olisi kaupunginkirjastossa 14. päivänä kello 10 aamulla. Jos nainen ei tulisi, hän ymmärtäisi eikä kirjoittaisi enää. Hän luki kirjeen 2. Hän laittoi sen laatikkoon sen kirjeen viereen, jota ei ollut koskaan lähetetty. 13. päivän iltana hän otti molemmat kirjeet esiin. Hän luki miehen kirjeen uudelleen. Sitten hän luki oman kirjeensä, sen vuodelta 1962, sen jossa puhuttiin kihlauksesta, sormuksesta ja pelkuruudesta, jota hän häpesi. Hän taittoi ne yhteen. 14. kesäkuuta kello 10 aamulla hän käveli Prahan kaupunginkirjaston lukusaliin ja näki miehen seisovan ikkunan vieressä takki yllään, joka oli hänelle hieman liian suuri, kädessään salkku, joka oli yhä suljettu nahkahihnalla, koska lukkoa ei ollut koskaan korjattu. Hän asetti molemmat kirjeet pöydälle miehen eteen ja istuutui. Mies luki ne. Hän luki ensin naisen kirjeen hitaasti, ja hänen kasvoillaan kävi useita ilmeitä, joille nainen ei osannut antaa nimeä. Sitten hän luki oman kirjeensä nopeammin, ilmeellä, jonka nainen tulkitsi tunnistamisen. Kun hän oli valmis, hän laski ne alas ja katsoi häntä pitkään. Sitten hän sanoi hyvin hiljaa, että he olivat olleet idiootteja. Hän sanoi olevansa samaa mieltä. Hän sanoi korjanneensa salkkunsa lukon 2, ja se oli jatkanut hajoamistaan, ja että hän oli alkanut ajatella, että tämä oli salkun ominaisuus, joka hänen täytyy yksinkertaisesti hyväksyä. Hän sanoi, että voisi katsoa sitä, jos hän halusi. Hänen isänsä oli ollut kellose. Hän oli melko hyvä pienten mekanismien kanssa. Hän lioutti salkun pöydän yli. Hän korjasi lukon 4 minuutissa huusneulalla ja peukalon kynnellään, työskennellen samalla hiljaisella, harkitulla tarkkuudella, jonka hän toi kaikkeen, samalla kun hän katseli häntä ilmeellä, joka ei ollut lainkaan monimutkainen. He lähtivät kirjastosta yhdessä. He kävelivät joen varrella. Jossain vaiheessa hänen kätensä löysi hänen kätensä, eikä kumpikaan heistä maininnut sitä, koska mitään ei enää tarvinnut salata, ja koska jotkin asiat, kun ne saapuvat oikeassa muodossa, eivät vaadi selitystä. He eivät olleet nuoria. He olivat molemmat tehneet vakavia virheitä. He olivat molemmat valehdelleet pelosta ja pitäneet yllä hiljaisuuksia, jotka olivat maksaneet heille vuosi. Mutta kirjeet olivat vihdoin saapuneet, ja he molemmat tiesivät, että tällainen varmuus ei vaadi enää testaamista. Hän jäi Prahaan 3 viikoksi. Hän muutti sinne seuraavana keväänä tehtävään Kaarlen yliopistoon, ja he menivät naimisiin pienessä seremoniassa syksyllä, saman kunnallisen rakennuksen oikeussalissa, jossa hän työskenteli. Arkistonhoitaja käytti mekkoa, joka oli talvivalon värinen. Historioitsija oli vihdoin vaihtanut salkkunsa hihna. Hän säilytti molemmat kirjeet puisessa laatikossa työpöydällään loppuelämänsä ajan. Sen, jonka oli kirjoittanut eikä koskaan lähettänyt, ja sen, jonka oli saanut ja johon oli vastannut yksinkertaisesti kävelemällä ovesta sisään. Hän luetteloi ne, kuten hän luetteloi kaiken, tarkalla käsialallaan kirjoitetulla etiketin. Etiketissä luki, kirjeenvaihto, toimitettu myöhässä, arkistoitu, todiste. Piditkö tämän päivän tarinasta? Jää vielä hetkeksi. Kerro kommenteissa, mistä kaupungista katsot. Koskettiko tämä viesti sinua? Onko sinulla ideoita uusiin tarinoihin? Jaa ne, niistä voi tulla seuraava video. Tykkää, jos tämä viesti merkitsi sinulle jotain. Tilaa kanava, jotta et jää paitsi seuraavista videoista. Jos uskot, että joku muu arvostaisi tätä viestiä, jaa se. Katso kuvauksen linkit, jos haluat tukea kanavaa. Kiitos, että olit mukana. Nähdään seuraavassa videossa.